Ne haluaa vaikka ostaa paljon ydinaseita ja kolmiraita housut ja vodkapullo ja nahkakengät. Ja ihmiset on ihmisiä ja Stalin on paras kaveri. Moikka kaikille, minä olen Kirill ja tänään me ollaan Suomen ytimessä, melkein Suomen ytimessä Tampereelle. Ja tänään me kysytään, mitä mieltä suomalaiset ovat venäläisistä. Mennään nyt kattoo. Minkälaisia stereotyyppejä olet kuullut venäläisistä? Davai! No stereotypioista nyt tietenkin sen verran, että kun ne juo paljon vodkaa, niin varmaan kaikki meistä on kuullut joskus. Juo paljon, se nyt on semmonen ja vodkaa. jotenkin semmoista niinku epäluottamusta. Ne haluaa vaikka ostaa paljon ydinaseita ja on ollut esimerkiksi tosi paljon haukkumista koulussa, että on esimerkiksi russitelty ja mä oon kuullut sitä tosi pitkälle koulussa ja siis vaikka kuinka puhutaan, että ei haluttaisi, että niitä on, niin niitä on. Kyllä. Ennakkoluulot vaikuttaa tosi paljon. Tämän videon tavoitteena on just rikkoa niitä. Ei mulla itsellä ole niinku venäläisistä mitään stereotyyppejä, mutta onhan niitä nyt se meemi niinku slaavi, että on kolmiraita housut ja vodkapullo ja nahkakengät ja istuu kyykyssä jossain, mutta inhottavia tai likaisia tai vähän juntteja tai semmoitteita, että Stalin on paras kaveri. Se ei oo totta, mulla on yksi mun parhaimmista kavereista on venäläinen, niin ei mulla niinku oo mitään semmoitteita. Toi on turhaa tommonen stereotyypit ja tommonen, itse en nyt kyllä yhtään perusta niistä. sanotaan, että ne on väkivaltaisia. Väkivaltaisia, että ne varastais. Semmoinen mielikuva mulla ehkä on, että siellä on elintaso alhaisempi kuin täällä. Ehkä Putin silleen tosi vahva henkilö siinä kulttuurissa. Että se on tosi erilaista sitten, niin kuin Suomessahan saa aika vapaasti kertoa oman mielipiteen, niin siellä ei ehkä saa niin vapaasti. Mä itse ajattelen, että mulla olisi ennakkoluuloja. Kyllä. Mutta kyllä mä nyt sen tiedostan, että meidän yhteiskunnassa on tosi paljon ennakkoluuloja venäläisiä kohtaan. Epäluottamusta, niin kuin, että olisi jotain väkivaltaa tai... Ehkä se puhe on vaan silleen... niin kuin kuulostaa vähän rajummalta suomalaiselle. Että ehkä siitä jo tulee semmonen mielikuva, että on vähän väkivaltaisempi. Haluatko joskus käydä Venäjällä? Mä en ehkä yksin menis. Että semmonen ehkä, että mä en tiedä puhutaanko englantia siellä kuinka paljon. Että mulla on semmonen mielikuva, että siellä ei puhuta englantia hirveän hyvin. No English. How are you? Andrei. Niin sit mä en ehkä pärjäisi yksin niin hyvin. Mä en ole ikinä käynyt siellä, mutta kyllä houkuttaisi joskus päästä sinne katsomaan, että millaista se oikeasti on siellä. Mä oon siellä käynyt aika monta kertaa. Tuntuuko se niinku teistä pelastavalta tavallaan, niinku, jos te olisitte niin menneet siihen? Että kyllä on tullut tehtyä sen verran, että ei mikään Venäjä pelota. Että se on ihan... No ihan... minkälaista on tullut tehtyä, jos sekin ei asuu pelota? täällä näin, katon nyt tossakin. Eihän kello ole kuin 4 ja äijä on perse paljaana, viedään poliisiautoon. Täällä aina tapahtuu vähän kaikenlaista tommosta, että kyllä täällä Suomessakin ihan omanlaista meininkiä on. Että... Mitä mieltä olet itse venäläisistä? Ne on erittäin hyviä ystäviä ja tuttavia. Länsimainen systeemi ei Venäjälle käy mitenkään. Jos pääsääntöisesti valittajat muuttaisivat Venäjälle, niin ne kuolisi nälkään. Mutta venäläinen se ei kuole nälkään, vaan se selviytyy siellä. No mulle kyllä kauheasti kokemusta venäläisistä. Ne on ihan mukavia ja ihan ystävällisiäkin. Ei ihan hirveästi mitään tietoa pahemmin, ei ollut puhetta hirveästi. Oikeesti mulla on tosi vähän tietoa venäläisistä, vaikka se onkin niin lähellä se maa. Yhden venäläisen mä tunnen, joka oli mun kanssa samalla luokalla. Kyllähän siellä korruptiokin on jonkin verran, mutta ihan hyvä paikka se on. Ei se varmaan tämmöistä Suomea kummosempi ole. Ajattelen, että ne on yhtä lailla ihmisiä niin kuin mekin. Vaari on Karjalasta, tai vaari oli Karjalasta kotoisin, niin hänellä oli vähän vihaa itänaapurina kohtaan, mutta ei mulla itsellä ole sille mitään henkilökohtaista heitä vastaan. Venäläiset on ainakin yksityishenkilöinä mulla on tunne, että ihan hilpeää seuraa. Sitten taas Putinin seikkailusta voi olla ehkä vähän jotain muutakin mieltä. Mitä viestiä haluat välittää Suomen kansalle, babushka? Miksi on ennakkoluuloja? Miksi? Musta tuntuu, että ennakkoluulot on vaan pelkoa ja epätietoisuutta. ihmiset on ihmisiä ja Ja sitten olisi hyvä miettiä, että mistä se oikeasti tulee. Mikä sen taustalla on, että on mielikuvia. Ehkä enemmän informaatiota vaan ylipäätään kaikille ihmisille. Ehkä opettaa koulussa sille objektiivisemmin. Muista kulttuureista ylipäätään. Tää ei kannata ainakaan tuomita ketään ihmistä sen takia, että mistä se on kotoisin. Tervetuloa. Tervetuloa Suomeenkin. Mä toivon, että asiasta puhutaan enemmän ja venäläiset tuntee olonsa täällä kotoisaksi. Mä ehkä haluaisin, että olisi silleen enemmän katukuvassa mukana sitten myös sitä venäläisyyttä, että ehkä silleen, että voisi tutustua paremmin siihen kulttuuriin myös täällä Suomessa. Yritetään tulla keskenämme toimeen ja elää hyvässä hengessä, niin
rauhaa kaikilla. Kuten tästä videosta selvästi nähdään, niin stereotyyppiä kyllä venäläisistä on edelleenkin ikävä kyllä olemassa täällä Suomessa, mutta pienellä stepeillä me kyllä viedään tätä maailmaa parempaan suuntaan ja rikotaan kaikki nämä epämääräiset stereotyypit. Jos olet samaa mieltä, niin jaa ihmeessä se video sun kaverille, niin mahdollisimman moni pääsee kattoo sitä. Ja videon hauskana huipennuksena on viisaus tältä herralta. Ja älä puutu politiikkaan, uskontoon. Pysy niistä erossa. Joo. Äläkä naiseen. Yes. Kiitoksia tosi paljon. Tästä tulee mahtava haastattelu.